Tosiaan. No. Tuli mieleen, että radiosta saa soida. Mitä tää on? Tech9 on hyvä. Se on hyvä. Täällä on tällainen... Eli ollaan jo tosiaan meillä ensimmäiselle nauhoitusreineille, nyt kun koko bändi osaa. Helvetin kuumaan. Tuli samaa mieltä asiasta. Tuli kerrankin nukuttua hyvin ja... Kaikki on hyvin. Jatketaan reeneissä. Pikkasen nahaimesta. Nyt ollaan saavuttu tänne jonnekin paikkaan XYZOPK. Ja ruvetaan nauhoittelemaan ja mä chillailen täällä. Mä voisin itse asiassa... Mä menin kysyä. Jätkät! Sovitaanko, että... Mä nauhoitan kitarot tässä. Istu sit tohon tän... Mä en istu mitkään. No seisu sitten. Haluatko sanoa vlogiin jotain terveisiä? Rubberberry Maria juoma. Oota, mitä? Se näytti vähän hassusta. Tää näyttää kun tois jotain, kato. Se näyttää, että se ois peiliä. Muistaaks sinne? Ja ihmiset, varmaan ihmiset, mä oon leikannut lehti, niin ne jotka sanoo, että älä leikkaa lehti. Vittu, tää näyttää valossa siistiltä. Tässä on värit, se on raitoja ja kaikki. Mä oon ihan erilaiselta. Uus ransu. Uudet kujet! Ja kattokaa Harmaa Korvan uusi video. Meillä on vähän salaisuuksia. Sä sitten tietää vähän, mutta ei saa puhua. Enkä tiedä. No mä selitän sulle sitä videon jälkeen. Eli kannattaa tsekata nyt, jos ette seuraa, mutta ihan varmasti seuraatte Harmaa Korvaa. Harmaan Karvalle terveisiä. Ja ketä kaikkea siellä? Siellä oli se Niplaa. Kuka se yksi muija? Sä, joka teet niitä elokuvia. Sori, mä oon Katri. Mun ihan huono niissä. We have a secret ja kaikkea. Eihän hän pyhjä. Kattokaa tota keliä. Heti näkyy musta pilvi. Tää on vitun lämmin. Ei mitään, no ottaa varmaan, että mä menen säätän tietokoneen kiinni, mun vahvarin kiinni, mun multi-efektilaitteen kiinni, mun kaikki johdokki ja mun kitaran kiinni ja... Mua jännittää. Itse asiassa nyt kun on tässä, mä olisin vaan ollut tässä hetken aikaa. Koska mä tulee sanoa, että mun pitää lähteä. Ai, mitä? Tässä tilassa et voi lähentää tai... Mitä loitonta? Mitä se sanoo? Mä haluan kun nähdä sen tekstin. Proofista. Tällä on tilanne, että sillä tavalla, että... Mä voin hakea työruolta saa olla samat kautta. Tällä hetkellä voin... Tänne on sua vasera olla. Aijoo! Löytyy pistä saa. Oliko se siinä pitkä puolella? Tää on musta muuta, mutta mä vaan kastamaan samasta. Toi pyöri niin sanotaan, jos en mä tiedä. Se nyt ei pitäis vaikuttaa. Tossa on joku... Afra. Afra. Farao. Afra. Se on Farao. Usko Farao. Ransun Farao. Pitäis lähteä nyt automaattisesti pyöriin. Nyt vasta huomaa mun väärinkin pääs muuta. Kun valoistu. Rapautu! Saatana. Pelkälle fasistille ei tapahdu aina niin
mikä se sanoo? Virheitä. Nyt myös tapahtuu kitaristille. Arvatko nohdin efektipedaali johdon hima. Unohdin. No niin, nyt on haettu johto. Katoin vielä, että otin hapesen mukaan. Otin. Tapahtu vittumaisen tunnustuksen mukaan. Sitten mennään tästä. Mulla on tehty biisejä, täällä on nauhoiteltu. Mennään sitten vielä yleismiehelle. Tolle sedälle tuolla ratissa. Hän on siinä. Minä on tässä. Terve. Ja hän on siellä. Ja terve. Niin... Joo. Mennään siitä sitten vielä jammailla yleismiehelle. Ottelen sillisti. Otetaan varmaan parit olkkoset. Ja katsotaan vitun hyvää leffa. Vitun hyvää leffa. Vitun hyvää leffa. Eräälle ihmiselle terveisiä. Tiedätkö, mitä tarkoitat? Hän tykkää Ice Cubein näistä leffoista kanssa. Ei mitään. Vallalle terveisiä. Ja nyt me menemme kohti... Hei, Cricketsille terveisiä. Oliko muuten Tesomolla? Katoinko se minä? Se meni ristimässä, ajeli autolla. Sanoit, että pitää Tesomolla tehdä mopoautoa. Tämä ei kertoo. Terveisiä sinnekin, jos katsot video. Miksi mä teen koko ajan näin? Wah! No niin. Me nyt tästä tehdään tällaista alkubiisiä. Tai tällaista... Sanotaan vähän harjoitellaan nauhoittelua kaikkia näitä. Siellä on sapukkoita. Yleismies heittää juurikin bassus ja mä saan just kitarat. Ja tälleen rumpujen kanssa säätämistä. Ja jos siellä on muuten ihmisiä, jotka pystyy tekemään silleen, on Tampereelta esim. Rumpaleita, niin olkaa ihmeessä vaikka yhteyksissä ja katsellaan, jos jotain joskus tapahtuisi. Mut joo, kuuma on, helvetin kuuma ja liian kuuma ja mä oon ihan märkä. Ai doi. Mä en katso, miten tuo menee. Siellä on se meidän artisti. Artisti vetää siihen. Artisti tapas. Tälkeen ronsu. Sekin on taas. Ronsu. Kerää ne kaikki. Kello on 23.40. Mä oon saapunut noin 2 tuntia sitten himaan nauhoituksista kautta ensimmäisestä kunnon reeneistä. Ja rokka mitä mä teen. Esineestä suus, mun suussa voi ehkä jo arvella jotain. Kitara. Se on nyt julma Henri pyörii, koska mä oon välillä kaffia. Rauhoittelen itteni ja mietin mitä mä teen. Mä oon ihan vitun väsynyt, mulla on vitunmoinen nälkä, vitunmoinen jano. Vittu mikä hiki, mä silti vaan haluan tehdä musiikki. Joo. Tänään onnistu saatiin pientä nauhaa, ihan sellaista, että testattiin, että kaikki laitteet, soundit ja kaikki toimii jotenkuten ja miten se lähtee. Sellaista vähän sellainen pieni, mikä syntyi siinä nauhoitellessa sellainen biisi tehtyä, joka olisi niin kuin valmis. Ja sitten ruvettiin tekemään sellaista, mä voisin kutsua sitä proge-biisiksi. Se lähti niin silleen, no joo. Kiire! Tipu! Mä en sanonut sen. Anyway, tää video tulee teille huomenna. Mikäli ei tule esteitä, mutta se kyllä yritän huomiseksi. Mä oon oikeesti kiireinen ihminen lähiaikoina. Mitä? Lepakko luolla.